Souda, yes. Oh. Ootte tämä? Kuva vai ei? Joo. Noniin, tulis mainosmatskuu. Tulee. Jos mä vaan niinku osuisin silleen, että jonkun niinku lärväisin osuis kokonaan tähän ruutuun. Ota nyt jonkun. Tää on vakavaa. Joo, me vielä kaikilta. Aivovamma. Anna. Aivovamma. Ilmeisesti. Okei, se kuva varmaan video. Hyvä! Erika, anna palaa. Noniin, nyt tulee. Ota joo. Tuleeko? No, miksi kuva niin? Kuule, kun tää on niinku koko ajan videokuvaa. Asiakkaat tulee tuo. Eikö se pysähtyykin? Mitäs Hutsu tietää? Uchimama. Senkin hutsupullu. Noniin, persettä! Ei sitten. Nyt se tulee. Erika. Näytä sille arseen vähän. Yes. Tykkää kumminkin. Terve. Soke. Sulle ei kuulu antaa ajokorttia. Erika oli niin hyvä, kun te olette mitä me tultiin? Kehä ykköstä. Vittu tää mitä, jos siellä lukee 60, niin ei tässä kuulu mitään 60 ja se on vitsi! Se on vitsi, että siinä lukee 60! Se on koriste. Kaunis hymy. Tänne näin.